kauan sitten. Mahtava valonmiekka oli asetettu ikuisuuden kiukaaseen, jossa se säilyttää rauhan, hyvän ja pahan kansan välillä. Kunnes eräänä yönä pimeän armeija laskeutui paikalle. Kuulin täältä kolinaa! Valonmiekka on viety! Arko! Oletko siellä? Sisään! Sinä olet Arko, mahtava ihmissoturi. Vain sinä voit auttaa meitä tässä asiassa. Mahtava valonmiekka on varastettu! Voitko hakea sen takaisin? Okei! Tuolla on sota, eikä minulla edes ole asetta. Onneksi on aikaa meditoida. Minun on lähdettävä länteen, noidan mökkiä kohti. Aha! Missähän se noiden mökki? Ahaa, tuolla! Siinähän se noita onkin. Kuka sinä olet? Minua kutsutaan pyöveliksi, Miksi sinua kutsutaan pyöveliksi? koska kohta noita perkele, minä sinut tapan. Hei, äyt hermostu hyväkeestä. Ota tästä pieni hörppy. Voisin vaikka ottaakin vähän. Onpa hyvä. Säästän sinut tällä kertaa. Herrasin, mitähän myrkkyä se oikein oli? Rohko siellä minun tepsi? Tepsimättäs! Minä tapan sinut! No niin, nyt on noita tapettu. Aika jatkaa matkaa. Hei, missä Kilpi on? Hei! Hui! Minä olen pimeä ritari morjeten, ja sinä hattutan vioni. Nyt kuolet! Kuole itse! Tapaamme vielä! Mikähän se oli? Jumalat! Minä kostan tämän teille! Se on vihreä. Olisit miettinyt sitä elässä. Se tulee lähemmäs. Tulee kokeilla lähemmäs. Oliko se vaan unta? No, pitää lähteä örkeälti. Oho, tässäkö ne ovat? Nyt on aika taistella ja tappaa.
Tämä on Sörkkimetsän luola, missä minä tapan kaikki. Mitäs tuossa lukee? Ken tästä kulkee? Toivon se elää sulkea. Nyt kyllä pelottaa. Oho, onpa täällä pimeä. Onpa se lohikäärme? On se. Nyt on lohikäärme tapettu. Täällähän alkaa valostua, kun lohikäärme on tapettu. On aika puhutella kuningasta. Oletko sinä tämän kansan kuningas? Kyllä olen. No kuningas, olen tappanut kansaanne rivovan lohikäärmeen. Vihdoinkin. Kiitos. Mutta sinut teloitetaan. Minuahan ei kukaan teloita. Tästä viisastuneena lähden kohti pohjoista jäämaata. Kohti jäälaaksoa. Haistan pohjoisen viikingit. Menenpä tervehtimään heitä. Oletteko te pohjoisen viikingit? Kyllä! Olisiko teillä tarjota minulle mitään syötävää? On. Sinut! Se ei kyllä käy. Nyt kun on viikingit tapettu, voi vihdoinkin yöpyä. Mutta tässä määltä on myrskässä. Ottaisin huoneen. Ota tämä tästä. Tuossa on vapaa huone. Mene sinne. Selvä.